Hyvää huomenta kaikille. Mennään pikkuhiljaa paikoilleen. Toivottavasti saatiin lisää kahvia, nimittäin kahvi sieltä loppuu. Mutta tervetuloa. Ollaan tänään kaikki yhdessä täällä yhteiskehittämispäivässä. Organisoija aika pitkälle on varmaan Lape kärkihanke ja THL eri toimijoiden kanssa yhteistyössä. Minä olen Kaisa Kostamo-Pääkkö, teen töitä Pohjois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksessa täällä Lapin toimintayksikössä. Ehkä tästä päivästä käytännön asioista. Eli meitä on ilmoittautunut tänne semmoinen noin 74 henkilöä ja osa on striimauksen päässä ja Taneli tuolla tekee meille striimausta sinne etäpäähän. Sieltä ei pysty kommentoimaan, vaan ehkä tiedoksi sitten sinne striimauspäihin, että pystyy kommentoimaan twiittaamalla. Mulla vähän tämmöinen oudompi kuvio, ehkä pitäisi opetella tähän twiittaamiseenkin. Mutta hashtageilla, täällä on muutamat hashtagit, jota kautta ne twiittaukset kuulemma tulevat läpi. Eli hashtag lapemuutos. Hashtag yhteiskehittämispäivä ja ilmeisesti hashtag osket. Niin sitä kautta saadaan twiittaukset läpi ja reippaasti olisi kiva, jos mahdollisimman moni siellä striimauspäissä meille esittäisi kysymyksiä tai kommentoisi twiittaamalla. Meillä on täällä sitten Hanna Saramaa, joka sitten heti yrittää mulle vinkata, että twiitti on tullut, niin otetaan niitä sitten aina sopivissa väleissä. Meitä on täällä Rovaniemellä ihan kivasti paikalla. Katoin tässä meidän osallistujalistaani ihan yleisölle. Me ei ehkä käydä tämmöistä esittäytymiskierrosta, kun siihen menisi varmaan aika paljon aikaa, mutta meillä on Rovaniemeltä, Ranualta, Oulunkaaresta, Selänteestä, Pello, Muho, Salla, Kempele, Satakunnasta, Oulu, Tornio, Inarista, Sodankylä, Saamelaiskäräjät, Simo, Kempele, Länsi-Pohja, Lapin sairaanhoitopiiri, Ylitornio, Liminka, Raahe. Ja sitten meillä on totta kai paljon myös järjestö, osa osakeyhtiöitä ja seurakuntaa ynnä muita toimijoita. Että meillä on aika hyvä kattaus täällä. Ja tietenkin meillä on Helsingistä myös ministeriön ja THL toimia täällä mukana. Että tuntuu, että koko Pohjois-Suomen alueelta on aika hyvä kattaus mukana ja osa on siellä striimauspäissä. Eli lähdetään juoksemaan päivää eteenpäin. Tässä mun takana näkyy, joka ei kyllä ikävä kyllä sinne ihan taakse, näy päivän ohjelma. Tätä kaavaa me suht koht yritetään noudattaa ja suht koht yritetään pysyä aikataulussa. Meillä on vähän iltapäivällä työryhmätyöskentelyä. Sitä osuutta ilmeisesti vetää Teija ja Jaana ja osa Lape-hankkeen työntekijöistä. Ja se sitten ohjeistetaan lounastauon jälkeen, tai ennen lounastaukoa ilmeisesti työskennellään ja purku on sen lounastauon jälkeen. Mutta siihen tulee sitten omat ohjeistukset ja meillä on kommenttipuheenvuorot sitten tulossa tuolla iltapäivällä ja palaan niihin kommenttipuheenvuoron pitäjiin erikseen. Mutta näistä yhteiskehittämispäivistä. Olin alun perin mukana, olisiko siitä ollut päivi varmaan vuosi sitten, kun alettiin puhumaan, reilu vuosi sitten näistä yhteiskehittämispäivistä. Ja vähän tavallaan ideoimaan sitä, että mitä nämä vois olla. Ja siinä mielessä on tosi kiva, että meillä on myös täällä kokemusasiantuntijoita mukana, eli jotenkin ajatus siitä, että meillä olisi kehittäjät, käytännön työntekijät ja sitten ne asiakkaat mukana kehittämässä niitä palveluita, joita me viedään eteenpäin. Ja pyritään tietenkin yhdessä niitä palveluita niin yhä paremmiksi niin toteuttamaan. Poskellaan ehkä sillä vähän, jos tässä pienen mainospuheenvuoron voi sanoa, Poske on kuntien kanssa aloittanut jo silloin 2003 mallintamaan tämmöisiä työskentelymalleja. Eli tavallaan kuntien kanssa lähdettiin kuvaamaan auki, miten sitä työtä tehdään. Täällä näen Raijan, niin heti tulee mieleen Sodankylä,
kuinka me Raija ja Katin kanssa avattiin Sodankylässä, oliko se huostaanottoprosessia. Ne oli silloin ensimmäisiä, silloin 2000-luvun alussa. Ja siitä on tietenkin tultu tähän päivään. Niitä mallinnuksia löytyy tuolta meidän sosiaalikollegan sivuilta. Semmoinen satakunta tällä hetkellä. Osa on semmoisia, joita ei ole päivitetty. Ja sitten osa on, jotka on ihan tehty nyt tämän vuoden aikana. Että siellä oikeastaan vähän historian havinaakin. Se, mikä sitten tavallaan nyt on jotenkin sitä nykypäivää, että näissä viimeisimmissä mallinnuksissa on myös ne palveluiden käyttäjät mukana siinä tiimissä olleet mallintamassa tai sitten kommentoimassa niitä työskentelymalleja. Mun mielestä tämä on niin kuin hyvä tapa lähteä eteenpäin. Ehkä vielä, jos me pinnistettäisiin ja puristettaisiin vähän vielä paremmaksi, niin miten itse näkisin, mitä me voitaisiin tehdä vielä enemmän, niin olisi tietenkin semmoinen, miten mä nyt sanoisin, systemaattinen tiedon tuotanto ja tutkimus, että on hyvä, että me kuvataan ja yhteiskehittämispäivillä kuvataan niitä työskentelymalleja auki, mutta sitten me kyllä tarvitaan siihen vielä sitä tutkimusta, että se jotenkin tuotetaan se tieto, että ne on varmasti niitä hyviä ja tutkittuja työskentely- ja toimintamalleja, millä me asiakkaiden kanssa sitä työtä tehdään. Että siinä näkisin vielä, että meillä olisi niin kuin kehittämisen paikkaa. Että perinteisesti aina otan tähän tietyllä tavalla terveydenhuollon tai lääketieteen mukaan, että eihän yhtäkään lääkettä laiteta markkinoille, jos sitä ei ole ensin tutkittu. Tai sitten, että siellä on käypähoitomallit, jotka perustuu tämmöisiin, tai pitäisi ainakin perustua tutkittuihin tapoihin siellä terveydenhuollossa, josta sitten nämä käypähoitomallit nousee. Me ollaan pikkusen perässä sosiaalihuollon puolella. Meidän pitäisi myös sosiaalihuollossa saada tämmöiset tutkittuihin malleihin perustuvat työmenetelmät, saada ne aikaiseksi. Mutta sitä kohti me varmasti ollaan menossa ja kuullaan varmaan näissä myöhemmissä puheenvuoroissa myös niistä. Mutta hei, onko teillä tähän päivään jotain kysymyksiä? Tähän siis striimataan, niin se tarkoittaa sitä, että jos te haluatte kommentoida ja keskustella, mitä minä kyllä toivoisin, että tulisi paljon kipakoita kommentteja ja kysymyksiä, niin tarvitaan sitten mikkiä, niin pyytäkää reippaasti puheenvuoroa ja esitelkää itsenne, kuka olette ja mistä tulette. Ja tavallaan odottakaa se, että saadaan mikki juoksutettua teille. Meillä on ilmeisesti vain yksi mikki käytössä, näinkö ymmärsin? Joo. Niin me juoksutetaan tätä mikkiä sinne ja esitätte sitten niitä kommentteja ja kysymyksiä. Uskoisin, että jokaisen kohdalla saa varmasti kysyä, jos kysymyksiä tulee. Ja myös ne twiittaukset sitten. Toivoisin, että me saataisiin twiittausten ennätys tälle päivälle, mutta se me nähdään sitten kohta. Onko jollakin nyt jotain kysymyksiä tähän päivään tai aikatauluun liittyen? Ei, ilmeisesti selvää pässin lihaa. Niin lähdetäänkö me eteenpäin? Pyydän tänne THL:stä Päivi Petreluksen estradille. Ja mä yritän täältä aina löytää sitten teidän esitykset. Näköjään mulla meinaa ääni pettää. Mutta me mennään vähän kuulemaan THL:n näkemystä mallinnuksista kuntien työskentelyn apuna.